Mitenköhän lapset pärjäävät koulussa? He ovat aika pitkään jo olleet siellä, nimittäin he yöpyvät siellä. Varmaan ihan hyvin. Ei sitä koskaan tiedä, jos heitä vaikka kiusattaisiin tai jos heillä menisi vaikka hyvin tai he kiusaisivat. Se olisi kamalaa. Jos tietäisin, niin voisin auttaa asiaa jotenkin, jos heitä kiusataan. Niin, se on totta. Voi ei, koulu alkaa pian. Minun pitää äkkiä mennä luokkaan. Hei oppilaat, minä opetan teitä tänään. Ja nyt on matikkaa. Eli siis muut ovat kipeänä, joten te kaksi vain olette täällä. Ihmeellistä, että luokassa voi olla vain 3 oppilasta ja 1 kipeänä, niin siitä tulee yhteensä 2 oppilasta. Mutta no niin, aloitetaan matikalla. Eli siis ottakaa kirjat esiin. Opettaja, kirjani unohtui kotiin. Ei hätää, saat tämän minun kirjani. Kiitos. Ja nyt voitte aloittaa. Eli siis ensimmäiseksi tulee päästölaskut. Ensimmäinen, mikä on 5000 kertaa 3? Ja nyt koulu päättyy. En jaksa pitää teille lisää tunteja. En jaksa pitää teille. Nyt voitte koulunne päättyy ihan sama bla bla bla. Hei hei. Tässä sitten on se meidän koti. Jatkuu!